No niin, nyt ollaan menossa Turkuseen pelaa 2 kerran pelialueelle Banana Warsia. Katsotaan miten jätkien käy. Ollaan 2 autolla liikenteessä ja oikein nätti päivä tulossa. Saa nähdä. Mielenkiinnolla odotetaan. Tänään täällä pelataan airsoftia. Mennään. Topi! Intelliä, missä? Selvä. Kivi puhas. Sama. Joo, sama. Eteenpäin vaan. Ylös, ylös, ylös. Jätkät, koukaskaa tänne oikealle. Mä tarviin jonkun nyt tähän. Kato tästä kiveliä, tossa on vihollista jossain tossa eessä. Se on organisaattori tossa, mut siinä se vasemmalla puolella. Ihan varmasti. Sitten kato tonne päin noihin rakennusten väliin. Tossa jossain on ainakin. Topi kattoo se. Mene vähän siihen niin, että sä näet ton puun toiselle puolelle. Just. Tohon suuntaan, missä on toi keloutuva puu tossa. Täällä on!
Osuma. Vittu! Haluatko kypäräkamera? Joo. Tässä on. Ootko hyvä? Eikö sä jäi elämään? Ei mä sais. Onks löysä? Kyllä niin kirjalle, ettei aivokeri. Se on. Ja se tipahda vaan. No, pesenkö se? Yes. Taas tippui. Tai ollut tippunut jo. Mua kyllä huvita mennä tän asiaa tonne mökeille. Yritetään saada linja noitten muitten kanssa. Sieltä tuli oikee aate. Ammu yhä tulee. Jos nyt oli. Siisti ku Venäjä kure. Siltäkin mullakin mäkin kerään. Kyllä. Joonas! Mika! Joo, hyvä. Me ollaan näitten hökkeleiden vieressä, mut ei tonne vitti näin pitkä lase länkeä. Pitäisikö yrittää tonne ylös? Tais mennään vai oikeat sivusta? Mistä Janne yritti? Suoraan tosta paistuu. Häh? Kato Terho! Vanha kommunisti. Aina kommunisti. Joo. Ammu se! Vittu, täällä on vaan tippuneet täynnä tämmöstä. Vittu nuo tippuneet tuo tekee. Mä en oikeesti oo ketään mut ku tippuneet. No. Missä ampu?
Oh shit. Niin, elikkä Turussa 2 kerrassa pelit loppunut ja nyt täällä on tämmöstä jälkikuntia ja chillailua ja meidän osalta meni oikein hyvin, että saatiin kaikki primääritehtävät tehtyä ja meitä jäi 2 sekundääritehtävää tekemättä. Mun mielestä se on ihan hyvä saldo, varsinkin kun ottaa huomioon, että ne 2 viimeistä tehtävää oli osapuolten jäsenmäärien laskemista, niin se ei oikein kiinnostanut. Mutta kyllä mä sanoisin, että niinku efter alla, tosi hyvä peli. Kiitti järjestäjille. Saatiin tehtyä kaikkea. Päästiin toteuttaa itseämme. Kiitos. Eli mä vedän tähän nopean katsauksen, mitä tässä nyt tapahtuisi ja vastaavaa. Eli pelin asetukset oli se, että meillä oli ilmoittautunut noin 50 ihmistä, meillä tuli vähän alle 40. Pahamalla oli 8 jätkää, Hajitalo oli 15 ja Arisakalla oli 11 ja Russianin puoli oli siihteet, oli X määrä, en ehtinyt laskea. USA puolella oli 3. 3. Niin, 3 äijää pelaamassa. Mistä tosi yksi ne 2 joutui lähteä kesken pelin pois. Mut
heti alussa Hajita otti kylän itselleen, niin sanotusti vei. Sitä ei Arisakaan missään vaiheessa saanut vallattua. Ei saanut. Eli sitten se loppuaikaa puolusti. Pahama koitti, mutta epäonnistui surkeasti. Mutta kuitenkin Pahama tuli ja tuhosi Mikan sieltä labrasta. Joo, Oliveri ampumaan selkää. Niin. Eli he sai tapettua tän Arisakan pomon kuitenkin siinä. Niin. Mut tiedimiestä ne ei löytänyt, se oli siellä tiski alla piilossa sieltä. Oliveri meni siihen ovelle kattoo, mitä se jätkät tuolla? Se meni kattoo siihen ovelle ja sä tuli kattoo siihen ovelle, Ilkka oli siellä tiski alla piilossa. Sitten voinut hakea vielä sen. Tosiaan hei muuten, tän kaverin naamaisa näkyy. No ei se mitään, By the way. joku pallo tuolla päällä. Joo. Ääni voi kuulua. Koska mä... No ei siinä nyt ole väliin aurinkoa. Joo, noin hyvä. Sitten oli ruokkis. Sen jälkeen oli oikeastaan, löysiks ketään muuten sitä satelliittia? Venäjä löysi. Se oli ihan vitun puskas. Ja sitä ei vissiin kukaan niinku oikeasti sillä tavalla löytänyt, mutta se oli vähän semmonen erikoiskroppi, se ei ollut niinku päätarkoituspelit missään vaiheessa. Ruokolin jälkeen oli Hajita ja Pahamal toi suokähinä. Loppu periaatteessa niin, että Hajita pääsi lähemmäs Pahamapeissiin kuin Pahamaa. Pahama pikemminkin puolusti sitä aluetta puolet vähemmällä miesvoimallaan ja Hajita sitten tuli sieltä pikkuhiljaa paino päälle. Mä keräsin mun mielestä sen suotaistelun aikana 12 tokemia, eli kyllä siellä aika paljon jengikin kaatus, plus sit ne, ketkä ei vaan niinku herännyt henkiin. Yes. Ei mitään, se oli vaan yksi tehtävä. Niinku Pahama sai siitä tokemeen lisää, mä oon niin kun ne tappoi hänet. Eli jos te olette löytänyt sen, niin mä olisin ehkä siitä saattanut palkita, mutta kun ette te löytänyt, niin en mä palkita. Eli mä olisin antanut lisää niitä herätyksiä siitä. Niin. Russia teki kaikki, Mika. Kaksi puuttuu, kaikki kaksi. Meidät itse asiassa 2 kertaa, koska te kävitte ensin siellä labralla, sitten unohditte räjäyttää se, mutta muitte siellä. Joo, ja sitten tulitte uudestaan vielä, sitten onnistunut. Äijät pisti sen 2 kertaa paskaksi. Joo. Siinä vaiheessa se tölkkikylä, joka oli C4, niin oli semmonen lippainen tällä. Niin ai se mun kaalijatölkki, mikä mä malasin spraymaalle mustaksi. Miettisin kertaa, että olisi nähnyt epäilyä, räjää sieltä. Ei, se oli venäläinen. Joo. Se joo, ei siinä mitään. Sitten lähti melkein se loppukohta sen jälkeen käyntiin, eli Hajita lähti ennen Pamahaa pistämään. Siinä kävi Arisaka kävi siinä välillä siinä Piermiehen kanssa näkyvärmistä metsästä. Joo, se onnistui siellä ei vissiin. tietenkään tullut ketään vastaan, koska se tuli siinä samaan aikaan kun nämä kävi puolta. Joo, oliks Venäjä ei vissiin löytänyt tiedemiestä enää siinä vaiheessa, kun ne lähti tiedotteleen? Joo. Eka puolialla se ammuttiin. Se on kerran paskottu, eli se oli jo. Silloin kun me käytiin räjäyttäessä, niin mä ammutin toisen kerran. Joo, se oli se, mä koitin juosta karkuun, niin tuli perseelle. Mut sit tuli loppukähinä, sieltä lähti Hajita ekana miesvoimalla pistää kylää kasaa. Arisaka antoi jossain vaiheessa periksi, koska niitä oli tarkoituskin vetäytyä sinne labraan. Hajita veti yli, meni kähisemään tonne labralle, Pamaha tuli ottaa kylä itselle. Te vissi otitte Pamaha ja USA, eikö Russia, niin kiinni toisiinne tuolla kylällä siinä vaiheessa. Mä kuulin juttu, että jotain kähinää teillä oli siellä. Siellä vähän vaihdettiin kulttuureita. Mut se loppupeleissä siellä taisteli kaikki osapuolet enemmän tai vähemmän sitä labran kimpussa. Ensin sitten Hajita tuli sinne Arisakaa vastaan, sitten Arisaka respaa, sitten tuli Pamaha, sitten tuli Venäjä. Ja en mä tiedä miten se meni, että niin siellä oli kaikki jossain vaiheessa toisessa kimpussa. Loppuasetuksia, mihin mä huusin sen kiinni, oli niin, että siellä oli Arisaka vielä jäljellä muutamia ja Hajita oli siellä jossain pusikoissa kytiksellä, että josko pääsis. Eli basically sitä ei kukaan loppupeleissä saanut, mutta pitemmän aikavälin kanssa Hajita olisi sen vienyt. Niin joo, kuka myöntää huutaneen peliin? Tunnustaa huutaneensa sen turhan peliseisuudesi vähän ennen loppua. En mä olettanutkaan. Vittu mä enää pelaa. Varmaan. Joo, ei se oli tosiaankin aiheeton, ei tullut vissiin niinku peliosa. Joo, ei siis mä päätin Sama näistä me asioista, uudettiin mä siitä ihmettelin vaan, että mitä vittua. Sori, jos se häiritti jotain. Sit jatkettiin ja sit mä olin melkein peli ohi muutenkin. Onks organisaattoreilla jotain? Ei sit Vormit laulaa. Ilkka.
Palkkasoturoista on jäänyt joulubonukset saamatta, että niin monta kertaa mä kuolin. Saitte te sen tappavan taudin tuolta saastuneelta Niin. Eli meille ei muuta sit tässä vaiheessa. Kiitoksia, että osallistuitte. Jos te haluatte antaa paljon palautetta, etenkin negatiivista, antaakaa se nyt tai foorumeilla. Olen tottunut kokemuksessa foorumeille, ne tulee useimmiten. Me ei haluta positiivisia palautteita kauheasti, koska se ei kehitä meitä mihinkään suuntaan. Niitä saa antaa mut foorumeilla. Että joo, hyvä pointti. Ei ollut yhteystietoa. Ensi kerralla tulee puhelinnumero, mihin soittaa. Täällä tuli jengissä vähän myöhässä, niin olisi voinut saada soitettua, että me tullaan myöhässä. Niin se tuli vähän niin kuin yllätyksen. Kiitoksia. Haluatko joku muu vielä avata puheenvuoron? Olisiko nyt kuitenkin sanonut kehuja vähän? No, jos sä haluat antaa, niin anna tulla. Niin, eli se oli ihan kiitettävä, että sai ihan vapaasti ainakin niin Venäjän tiedusteluryhmä suorittaa näitä tehtäviä. Ei ole mitään niin kuin, miten pitää tehdä. Oli vaan, että mitä pitää tehdä, että nyt saa ihan vapaasti lähteä tekemään. Silloin se oli vähän venäläistä ja jenkkien idea, että ei aina katsomassa porukkaa, että ihan vapaasti pöydällä. Hyvä, että tykkäsitte. on venäläisille kysymys. Tuliko teille tehtäväksi laskea niinku vahvuudet joka osapuolella? Kyllä tuli, mutta se tuntui ihan Siihen me ei pysty. Se on aika vaikea. Onko muuta? Joo, sitten se oli aika pitkä se 1,5 odotus siellä kylällä se ruotsiksi, eli melkein hyökkästiin se venäjäksi puolelle. Jaa, se. Olen pahoillani. Itse asiassa joo se, koska... Se on just nää Airsoft-pelit vähän, että aina jostain jää hiukan. Sama, että me aloitettiin vähän myöhässä. Kaksi kanania tapoilla taisteli kesken. Joo. Te olitte vahtimassa sitä kylää ja mä lähetin yhden ryhmästä tosi jälmiä, mutta panemenemaan eilen. Ei niin missä sen periaatteessa. No, vartioimis- ja partioimistehtävät luki kuvassa. Onks muuta? Jos ei muuta, niin lähdetään kotiin. Kiitoksia. Kiitos.